Olin itse asiassa tulemassa tähän Jounin huomautukseen siitä, että oppositiossa ei välttämättä paljon tovereita löydy, ja näin se on. Et jos ajatellaan, perussuomalaisten Timo Soini ilmoitti alkuvuodesta, että 1,5–2 miljardia euroa helposti leikataan terveydenhoidosta, sosiaalitoimesta, opetuksesta. Ja jos ajattelee, että mitä todella Juha Sipilä on sanonut, 7–8 miljardin euron leikkaukset 6 vuodessa. 7–8 miljardia. Ja kaikesta huolimatta, vaikka kritisoin tätä pakettia, tässä on vain 850 miljoonaa leikkauksia. Ja kysymys on siitä, että me olimme pettyneitä siihen, että se yhteinen rintama, mitä aikaisemmin on ollut perusturvan puolustamisessa, lapsiperheiden puolustamisessa, se mureni tässä paketissa. Me emme saaneet enää kumppaneita sille, että pidämme huolta näistä pienituloisista. Mutta se ei tarkoita sitä, että me olemme samaa mieltä kuin keskusta tai perussuomalaiset, jotka haluavat vielä rajummin leikata tavallisilta suomalaisilta. Meidän lähtökohta on se, että verotuksen oikeudenmukaisuutta pitää lisätä, ja tällä menosopeutustasollakin olisi voitu tehdä paljon oikeudenmukaisempi ratkaisu. Okay. Muistakaa nyt, herrat, nyt puhutaan tavallisille suomalaisille, siis joiden ostokyky kerta kaikkiaan ostovoima heikkenee ensi vuonna. Veronmaksajien keskusliiton laskelmien mukaan keskituloisen, eli reilu 3000 euroa kuussa ansaitsevan suomalaisen palkansaajan ostovoima heikkenee noin 300 eurolla ensi vuonna. Jos lasketaan sitten päälle vielä nämä lapsilisät, niin sitten voi olla 1000 euron molemmilla puolin, niin puhutaan nyt heille, Orpo. Mulla on jotenkin semmoinen käsitys, että suomalaiset hyvin laajasti ovat huolissaan siitä, että mikä on valtion talouden tila. Jos ei siitä pidetä huolta, niin meidät hukka perii. Ja sen tähden mä olen melko varma myöskin siitä, että laajasti ollaan yhtä mieltä siitä, että on tärkeää, että päätöksiä on saatu aikaan. On ollut erittäin tyytyväisiä laajasti yhteiskunnassa siitä, että laajalla rintamalla tehtiin sote-ratkaisu. Siitä kiitos kaikille puolueille hallitusopposition rajojen yli. Tehtiin tämä velkaantumisen taittava sopeutuspaketti ja siihen liittyvät ikävätkin leikkaukset ja veronkorotukset. Se väliin sanoa, että meille yksikään veronkorotus ei ole poliittinen voitto, mutta nyt on sellainen tilanne, että me lähdetään siitä, että nyt on tehty sekä lyhyellä aikavälillä tämä menosopeutus ja tulojen lisäys, plus sitten, että me saadaan liikkeelle iso rakenteellinen uudistus, sote-uudistus. Sen lisäksi siellä ollaan kovasti liikkeellä siellä kuntakentällä, että niitä kuntien tehtäviä vähennetään, sieltä löytyy liikkumavaraa kunnille, ja sitten vielä syksyllä, kun tähän on saatava työmarkkinajärjestöiltä tämä eläkeratkaisu. Meillä on tehty massiivisen kokoinen iso uudistus Suomessa, ja nämä on juuri niitä asioita, joita Mauri Pekkarinenkin on tuolla eduskunnan salissa toivonut, että saadaan aikaan. Juha Sipiläkin se kiitteli, niin minusta meillä on tilanne siinä mielessä nyt niin valoisampi. Ja totta kai me voidaan sitten kiistellä siitä, että on näitä leikkauksia tekemään, mutta tämä iso kuva on nyt se, että on isoja ratkaisuja saatu aikaan.